Moi! Moi! Me ollaan Sanja ja Jenna, me ollaan yhdessä, eli me ollaan biseksuaaleja. Ihan sama. Joo. Toi on 13, täytti vähän aika sitten. Mä täytän huhtikuussa 9. päivä. Saanko mä, että me ollaan Sanja ja Jenna? Joo. Ja mä oon Sanni, toi Jenna. Joo. Ei tarvii valittaa mun meikäistä, mä vaan kokeilen yhtä juttua. Eikä tarvii valittaa myöskään mun huulimeikäistä. Eikä mun sivusiilistä, kun se on liiva. Niin. Kysykää meiltä kaikkia kysymyksiä, me tehdään Ja kommentoikaa. Ja kaikkea sillä. Me tehdään postauksia, kysymyspostauksia. Apua. Useampia. Saas mä laulaa? Me ollaan Sanja ja Jenna. Tada. Mun laulu. Sani, sun on. Joo, moikka!